yhteiskunnassa on tällä hetkellä sellaisia vastakkaisia trendejä? Siellä on toisaalta tällainen normatiivisuuteen ja rajoituksiin pyrkivä trendi, joka pyrkii siihen, että luodaan lakeja ja rajoituksia, että saadaan asiat tapahtumaan. Toisaalta meillä on sitten sellaisen niin kuin vapauden trendi, informaalin oppimisen trendi ja tällaisen tiedon luomisen trendi, joka liittyy yhteisöllinen oppiminen. Nämä on sellaisia asioita, jotka on tavallaan vastakkaisia, ja mä uskon, että rajoittamalla me ei päästä enää eteenpäin, vaan meidän täytyy luoda sellainen oppimisen tapa, jossa otetaan kokonaisuuksia huomioon ja sitoudutaan työn tekemiseen sen prosessin kautta, jolloin meillä syntyy sellaisia ihmisiä, jotka rakastaa sitä, mitä ne tekee. Me ei tarvita enää sitä ajatusta, että meidän täytyisi tehdä elämästä peliä, koska se on jo. Ja ne ihmiset, jotka elää sen prosessin läpi, jossa pelillinen oppiminen on yksi sellainen kantava ajatus, niin niistä kasvaa ihmisiä, jotka rakastaa tietoa. Niille tiedon luomisen prosessi on luonnollinen tapa luoda tietoa ja luonnollinen tapa olla yhdessä. Ensimmäinen ylioppilas, joka on opiskellut pelaamalla ja pelillisen oppimisprosessin kautta, valmistuu vuonna 2017.